eiköhän ruveta taas. Vaan kroppaa likoon ja tunnetta taas. Tuo kova punkis ja mies pumpissa. Ei puhetta kaiteisi tulemakaan. Ei mua himasta haettu, kaikki ansaittu. Tavoitteet paisuu ja mittakaava vaihtuu. Mut asennetta ikin muuttanut en. Mä viihdyn epämukavuusalueen. Mitä haastettas muuten ois vaan tunteis. Sisähin on puutteet pois. Teet tarpeeksi kauan mitä muut ei jaksa. Pian teet asioita joita muut ei voittaa mun. Tää on mun hetki, jos mä päätän niin. Otan tän, mä otan tilanteen haltuun. Tää on mun hetki, tartun siihen kiinni. Otan tän. Tää on Hallussa, tilanne on enemmän kuin hallussa. Se on ollut alusta asti niin. Tää on Kunnossa, mieshän on elämässä kunnossa. Se on helppoa kunnossa, ne saa mua kiinni. Mä pysyn liikkeessä, homma on hikistä. Tää lähtee meille, jotka on tikissä. Kato meidän päin on tykätty. Kun on kontista näkee et on kyykätty. Pätkääntyy, työ ei oo turhaa niin. Tulokset laittaa turvat kiinni. Kysy tahtoon, kuriin ja luonnetta. Jotain mitä kuka ei voi tehdä puolestas. Mahdoton ei oo, hell no, ei tod. Mies kun veistos vai mies kun leivos. Itse päättää, sen eti ties ja keinos. Tehtävä töitä, toiko teitä ei.